Tässä videossa tutustutaan Wordin tyylien käyttöön ja pidetään lähtökohtana vaikkapa tämmöistä laulun pohjaa. Tuo tyyli-sana ei liity mitenkään tyylikkyyteen tai tyylittömyyteen. Se ainoastaan tarkoittaa tekstin osia, esimerkiksi vaikkapa otsikkotaso 1. Tässä laulussa otsikko ykköseksi on merkitty tämä laulun nimi. Ja kun sen jälkeen painetaan enteriä, niin meillä onkin eri tyyli. Täällä on tyyli nimeltä Sav San, eli laulun tekijän nimi. Sitten täällä on semmoinen tyyli kuin soinnut, eli nuo sointumerkit on omaa tyylinsä. Ja sitten ensimmäinen säkeistö, joka alkaa, niin se on tyyliä A-osa. Täällä, kun tulee kertosäe, niin tyyli onkin B-osa. Tämä tyylien käyttö helpottaa ja nopeuttaa tekstien käsittelyä, mutta se tuo myös siihen lisää ominaisuuksia. Esimerkiksi me voidaan numeroida nuo otsikko ykköset automaattisesti tietysti, ja niiden perusteella voidaan sitten luoda myös automaattinen sisällysluettelo. Kun meillä on tämmöiset tyylit käytössä, niin me voidaan muokata niitä sillä tavalla, että me muokataan sitä tyyliä, ei itse tekstiä. Eli ei maalata tässä noita tekstejä ja sitten vaikkapa lihavoida fonttia, vaan klikataan kursori jonnekin tuonne tyylin sekaan, vaikkapa näin, maalataan tuosta vaikka pikkupätkä tai vaikka yksi sana. Nyt kun ollaan tässä yhdessä kappaleessa, niin tyylin muuttaminen vaikuttaa koko kappaleeseen. Ja esimerkiksi tässä voitaisiin vaikka lihavoida tuo. Nyt lihavoitiin vain yksi sana, mutta kun hiiren oikealla mennään sitten sen tyylin päälle ja valitaan sieltä, että päivitä A-osa vastaamaan valintaa, niin nyt joka paikassa, missä oli käytössä A-osan tyyli, niin teksti muuttui lihavoiduksi. Tuossa jostain syystä ei ole tämä ensimmäinen rivi, ja se johtuu siitä, että siellä ei olekaan A-osan tyyli käytössä, vaan joku muu. Klikataan se voimaan, niin nyt se on sielläkin. Ja kuten huomattiin, niin kertosäkeen teksti ei muuttunut. Jos me se haluttaisiin muuttaa vaikkapa kursivoiduksi, niin voitaisiin valita siitä yksi sana, kursivoida se, ja sen jälkeen klikata tyyleissä hiiren oikealla päivitä B-osa vastaamaan valintaa. Ja näin se muuttuu nyt sitten joka kohdassa, eikä pelkästään tässä laulussa, vaan jos täällä on muitakin lauluja, niin täällä joka puolella asiakirjaa on tapahtunut nämä samat muutokset. Ja seuraavaksi lähdetäänkin katsomaan, että miten tämmöinen rakennetaan ihan tyhjästä.